ja työllisyys. Ensi maalaasti kukkanon vastaa, välivakuutus. 11. Ylimotivaatti, 14. Kalle Muukanen, 15. Miki Sipilainen, 16. Tommi Malinen, 19. Jaakko Juuti, 20. Lenne Ilmanen, 24. Jan Kulokorti, Henri Suu, 26. Jari Nikkilä ja 34. Aleksi Syyttönen. Tuomaristo tänään elotuomarina Ville Simola ja avustavina tuomareina Riku Vier ja Vuori Olli Jantunen. Sallila, 19 Joni Ikäläinen, 20 Joni-Petteri Valkala, 24 Juha Jokinen taustoina, Samuli Laitila, Jukka Ristemaa, Janne Kormulahti, Marko Alanen, Henri Kilpinen ja Timo Syrjänen. Jaakotioppeen 9 vaihdossa tänään 9 Teemu Sonne, 12 Mikko Luutinen, taustunyrityksenä Inglesport Postikeskus, 21 Miikka Särvimarju, 22 Lulitsola Mesoja, ja taustalla Tampereen puhelin. 30 Jari Viemi, Reino Kauppa ja 31 Mohamed Jama. Yleisen taustalla Mika Malinen, Topi Pihla, Mikko Kaveen, Timo Hakala, Arto Ilmanen, Venona, Kela, Seppo Littilä ja Tomi Erola. Yeah.
ottelulisä tänne tänään logikaan. Erikseen ykkösiä yhdessä ylivoimaisia. Honda Pyy, Intersport Koskikeskus ja Intersport Turtola. Jari Hyppilä.
Ilveksen pelaajat hoitavat kuntoansa liikuntakeskus Sykkeissä. Veikkauksen tähtien lisäksi Ilveksen pelaaja palkitsee korttelilavikolla Kivenheitto ja siivilavikolla Huu. Lisäksi jokaisessa kotiottelussa korttelilavikolla Kivenheitto palkitsee myös ihan talkoolaisen. Veikkauksen tähtien palkintolaissa mukaan tänään Jukka Sundqvist, Pink Fong, Mark Lawis, E.P. World ja Pekka Ranta Kartoja. Jalkapallojoukkueen rohkii Huu Kehäsaari. Thank you.
otteluisäntänä tänään toimii Logilainen. Tuo laatikko pois tieltä, sillä että mä näen. Välillä kannattaa sammuttaa jano stadionin vanhan postin anniskelualueella. Ilveksen peleissä mukana Radio Sun, monipuolisin iskelmä ja paras pop, 107,8 MHz. Otetaan vielä neljäs jäsen tuon veikkauksen tähtien pankkitoraaniin, siinä mukana edellisten lisäksi Pekka Ranta, Karkotekki ja Petro Saraste Tamra.
Alausmaari veikkaus on ratkennut ja parhaiten veikkasi Juha Pussinen. Onneksi olkoon, pahkinut saa täältä kuuluttamasta ylhäältä. Onneksi olkoon.
iltana tänään. Logiva. Erikseen ykkösiä yhdessä ylivoimaisia. Umbrot myy, Intersport Koskikeskus ja Intersport Turtola. Siivellä mukanaan Stingy Winners. Veikkauksen tähtien palkintolaarissa kaikkiaan 4 henkilöä, Jukka Sundqvist, Pitti.com, Mark Lewis, E.T. Bird, Pekka Lanta, Kartoten ja Petros Alasten jäämpää. Thank you.
Ruotsin tähtien lisäksi Ilveksen pelaaja palkitsee kortteliravintola Kivenheitto ja Siipiravintola Huut. Lisäksi jokaisessa kotiottelussa kortteliravintola Kivenheitto palkitsee myös illan talkoolaisen. Välillä kannattaa sammuttaa janostarjoni vanhan postin anniskelualue. Thank you.
Siivellä mukana Stigi Wingers. TPV suorittamassa ensimmäistä pelaajavaihtoa. Kentältä tulee pois numero 11 aloittanut Alessandro Järviä. Ja kentälle menee numero 19 Joni Ikäläinen. Ilveksen peleissä mukana Radio Suomen monipuolisin iskelmä ja paras pop. 107,8 MHz. Veikkaustuloksia. Mä en tiedä. Tämähän on miniveikkaus. Kun kysyy Lasselta. Kossa se on, me mainitteen sinne. Ei se, se ei kuule, sun pitää mennä tosta. Joo, mä en toisella puolella, mutta vähän kuuntelua. Mehän ollaan nyt IPAn pelissä. Tämä on 18. Tämä pitkä vetovohdekin tää oli. Lasse, onko siellä veikkaustuloksia? Pitkälle. Se katselee salattuja elämiä. Mä oon saanut pitkään vetä kohde. Tilanteita Salpa Lopa 1-0, Raakule IFK Espa 3-0, PK 46, Heikkinen Sija 0-0, Klubi 0-4, Opu IFK 1-1, Palo on taas Espoo 1-1 ja Itä-Lohkossa Niskan Labs LPS 0-0, FC 69 MP 1-1 ja FC Futura KTP 2-1. Ja länsilohkossa Vaasan IFK FC Kiisto 1-0, Sporting RP Kraft 1-0 ja Jansenkosken Ilves Härmä 19 siellä tilanne 1-1
Pohjois Loppa, TP4 7 FC, Santa Claus 0-0, Varkaus IK, PK3 7, Jyksi 0 ja AC Kajaani, FC YPA 2-0. Siinä kakkosen tämän eteen tilanteen. Pistän sitten eka veikkauksen mainoksen, niin sitten puoliaika loppu kuulutus. Tilanteita jalkapallon ykkösestä, Viikini Kippo 1-0, OPS AC Oulu 1-0, OTP ROPS 1-0 ja PK Vantaa SJK 1-0, IFK Hämeenlinna 0-2. Ja kakkosen etelälohko, Salpa Lopa 1-0, Rantula IFK Espa 3-0, PK 4-6, Eteni Sijat 0-0, Tupi 0-4, Oulu IFK 1-1, Palvo KC Espoo 1-1. Ja Itä-Lohkassa Kistan LPS 0-0, FC Kuusis JT 1-2, FC Mutula KTP 2-1. Länsilohkossa Vaasan IFK FC Kiisto 1-0, Sportin RPS Graf 0-0, Jämsänkosken Ilves Härmä 1-1 ja Pohjois-Lohko TP4-7, FC Santa Claus 0-0, Varkaus IK TK3-7 1-0 ja AC Kajaani FC YPA 2-0. Siinä tilanteessa. Jälkipelikortteilla niin tuolla kivenheitossa Ilves-vaatetuksella merkittäviä etuja. Veikkauksen tähtien palkintolainen muodostavat tänään Jukka Sönkvits, Maan Laureis ja Pekka Ranta.
Siivellä mukana Stigi Vinnäys. Veikkauksen tähtiä lisäksi yhdeksän pelaaja palkitsee kortteliravintola Kivenheittoon ja siipiravintola Huu. Thank you.
siivellä mukana Stigin myös.
jalkapallojoukkueemme ruokkii Tehra Saari. Perjantaina 13.7. kello 18.30 Tammelassa Ilveksen seuraava kotiottelu Ilves Närpes Cup. Veikkauksen tähtien lisäksi Ilveksen pelaajia palkitsee kortteliravintola Kivenheitti ja siipiravintola Huu.
Ilves suorittaa toisen pelaajavaihdon. Kentältä tulee pois numero 15. Kova päivä työn tehnyt Miki Sipiläinen. Ja kentälle menee nuorella 31 Mohamed Yamak. Ilveksen peleissä mukana Radio Sun. Monipuolisin iskelmä ja paras pop. 107,8 MHz. Radio Sun. Kakkosen länsilohkosen Elevaisen IFK Kiisto 1-0, Sporting Herpes Krat 0-2 ja Jämsäntösen Ilves Lärmä 1-1. Ykkösen tilanteen Viikinki Kippo 1-0, OPS AC Oulu 1-0, OTT ROPS 0-0, PK 35, SJK 1-0 ja IFK Hämeenlinna 0-2. Meiltä eteläinen lohko Salpa Lopa 1-0, Rankula IFK Espar 5-0, PK 4-6, Ekenen Siep 0-0, Tupi 0-4, Opu Jatko 1-1 ja pallon pääsee Espoo 1-1. Thank you.
Kuivuvaa punaista korttia. Siiven mukana Stigi Rinnäys. Kentältä pois neljä joukkueen kapteenia Jarkko Vesapuisto ja kentälleen 15 Matias Sallila. Thank you.
tilanteet muuttumattomana. Veikkauksen tähtien lisäksi Lyöksen pelaaja palkitsee kortteliravintola Kivenheitto ja siipiravintola Huuto. Yleisö, teitä on täällä tänään 3221. Kiitos siitä.
jälkipelit portteriravintola Hirenheikossa Ilves vaatetuksia merkittäviä etuja. Thank you.
tullut tilanne ykkösessä. OPS AC Oulun tilanne 1-1. Kakkosen salpa lupa 1-0 Tampolle Jekko Espaa 6-0 PK 4-6-7 Siirot 0-0 Kupi 0-4 Oulu Jekko 1-1 ja pallo on päässä Jekko 2-1.
Ilves otti ankaran työvoiton paikallisvastustajastaan TTV:ssä maaliin 2-1. Kiitoksia arvoisa yleisö ja tervetuloa myös perjantaina 13.7. hetken kuluttua parhaiden pelaajien palkitsemisen. Arto Lindberg. Ja 3 tähteä Ilves, 24, Janne Polokarpi. Ja sitten vielä nämä Ilveksen sisäiset palkinnot. Tänään Ilveksen janoisin pelaaja, maalivahti numero 1 Gustav Lampakka. Ja närkäisin pelaaja 11 Jussi Kotilahti. Kiitoksia ja turvallista kotimatkaa. Nauttikaa Suomen kesästä.